Niin, hei vaan siskot ja veljet. Ajattelin ruveta tekemään huvikseni YouTube-videoita, kun ei ole mitään muutakaan tekemistä. Vaikka peleistä, koska se on suuri intohimojeni kohde. Alussa tässä näytän vähän, että mitä on tullut keräytyä kirppiksiltä pääosin. Koska on köyhä, sairas ja asunnotonkin varmaan. Koipi on nyt kipeä, niin mä joudun tässä kyllä vielä pikkusen turvoksessa. Pientä viinakramppiakin siihen vielä ja niin yri kuvaan tästä sohvalta. No niin, mä ensin näytän tässä ensimmäisessä videossa mulla hyvin suppean pleikkari ykkösen ja PSP-kokoelma. Ei tullut oikeastaan hirveästi niitä kerättyä sen takia, kun on modatut laitteet kummassakin, niin saa ilmaiseksi muutettu. Ainoa, mitä tulee sitten ehkä hankittua, niin Resident Evilit ja sellainen. No niin, tässä on ensimmäinen peli. Tässä. Haluatko miljonääriksi? Onko tässä muuten ohjekin? Oh. Jostain tän ostan 7 eurolla. Tää on oikein hauska. Tää on Lasse Lehtisen versio. Se puhuu siinä kylmän rauhallisesti. Ja tää on suomeksi vielä. Mikä hauska. Siinähän se Lasse Lehtisen kuva. Semmonen. Laittaa se sitä myötä yllykin. No joo. Sitten seuraava. Tai no mä laitan sittenkin vaan tuohon. Tää on joku exclusive Rainbow Six. Muistaakseni. Oon mä tätä pelannut silloin nuorempana. Saatana vaikee. Ei saa kirjoita peijoa, niin vaikee. Ostin tän muistaakseni jostain kirppikseltä. 2 eurolla. Oho, mihin mä kuvaan? Täytyy vähän harjoittaa. Oho, onpa se pahan näköinen. Mahtaako toimia? Täytyy muuta. Mut 2 euroa, jos näkee tämmösen ja koteloe ja niin ostaa sen silti. Tässä joku huono peli kanssa. En oo edes pelannut. Onko siellä mitään sisälläkään? Tuntuu, että ei oo ohjeita. Mitä? Onko tässä oikea peli? Oh, se. Vähän kurkkua rääne, kun ryppi. Tuo mä säästän viime. Gears of Metal Gears Solid. Tänkin mä sain 2 eurolla kirppikseltä. Muuten hyvää, mutta ohje taitaa puuttuu. Muuten on kaikki. Oliko tässä ohje? Ei tää ole ohje. Ei, tää on vaan tohon. Siinä oli kaikki toi Silent Hill demokin mukana. Sillä ei, no ei se paha hinta. Kyllä tää silti, vaikka tästä ohjekin puuttuu, niin näin ehjästä muuten, niin 20, niin 2 euroa ei ole siltä. Tää on jäänyt mun nuoruusvuosilta silloin pissiksenä, kun kalun tyvessä kasvoi ani harva pilikarva, niin tässä nää taidekortitkin. Mä en tiedä, mä oon kyllä liimailu näitä jonnekin, että mahtaako kaikki olla. Tässä taitaa puuttua näitä. Mut täällä on jo arvoa sitten. Tässä Final Fantasy 1 ja 2. Sillä on jo arvoa sellaiset 50 euroa ehkä. En mä muuten noitten arvopelien pelien perään oo. Ei osaa puhukaan. Sosiaalisesti syrjäytynyt niin kauan. Mätsikän drop. Tän mä sain suuremman paketin mukana. 2 CD:tä. En oo testannut sitäkään. Tän mä halusin ostaa, koska lapsena pelastetta. Tai silloin pissiksenä 13-14-vuotiaana. Ehkä jopa 12. En mä muista enää. Voin mä ikäni paljasta. 34 täytän juurikin. Seuraavassa kuussa. Niin, ostin tän sen takia, kun mä en päässyt ikinä tätä läpi. Ja tää on hiivatin vaikee omasta mielestä, ainakin silloin oli. Nyt en oo vielä testannut, mutta mä luulen, että tää on yhtä hermostuttava. Tää on joku uusinta painos klassiksi, niin kuin näkee. Tää olisi niinku platii. No, joo, no vähän niinku platii. Vois sanoa. No, en tiedä. Rallycross 2. Tuski on mikä ihmeellinen peli. Vähän kattomaan asti näitä. Joo, nää aika
No ei, no kyllä tää varmaan pelittää, toi pleikkari pelittää kyllä aika hyvin, vaikka olisi kuinka naivun. Ainakin joku ykkönen, kakkonen tai kolmonen konsoli pyörittää. No 2 eurolla tämänkin muistaakseni jostain kirppikseltä tosta. Sitten Tomb Raiderin hankin tossa vähän aikaa sitten. Tää on paras Tomb Raider ja melkein varmaan ainoa mitä mä oon pelannut. Kakkosta joskus pelannut. Tääkin on uusi painos. Best Buy joku muistaakseni. Poikkeavia kansikuvia näissä uusinta painoksissa. Ja sitten tässä on Action Man. Tääkin on joku uusinta painos. Best of Intro Games. No, tästä pitää sanoa, että on itse asiassa aika hauska, mä pelaan tätä demona silloin lapsena. Silloin ei ollut rahaa juuri nimeksikään, eikä sitä ole kyllä vieläkään. Mut silti on pikkuhiljaa tullut kerääntyä semmosia. Tää on tosi hyvässä kunnossa ainakin. Lähes virheetön. Ja tää suomen kielinen, se on oikein hauska. Kansikinkko taitaa olla. En tiedä, onko. Ei. Mutta tämä peli on kyllä suomeksi, muistaakseni. Se on hauska. Sitten mä ostin tämänkin. Näitä saa aika halvalla, näitä Best of. Ja nämä on hyvässä kunnossa vielä. Onhan nämäkin aika vanhoja. Mutta näiden keräilyarvo on sitten pienempi. Mutta mä oon enemmänkin semmoinen keräilijä, että pelin ilon takia vaan kerään ja pelaan. Et unohtaisi maallisen paskan siinä. Joo. Tätä mä en ole vielä testannut, tai siis olemme tätä pelannut joskus hyvin kauan aikaa sitten. Mutta halusin tämän, koska muistaakseni paras versio, tietysti tietokoneella on varmaan paras versio. Dino Crisis, tämä huusi huutonetistä. Olikohan 7,50 Resident Evil-tekijät, kaikkihan tämän tietää. Vittu, kalja hyvä tässä, mä kostutankin tuossa kurkkua. Kampe. Täytyy varoa, ettei. En jaksa varmaan ruveta leikkaamaan näitä videoita. Mä oon kiireinen mies. No ei mulla ole mihinkään kiireitä. Mä oon sosiaalipummi. Tehdään sekin asia nyt selväksi tässä heti. Tää on sillä lailla, mutta tässä oli tää rinki, niin kuin näette, tollain. Mutta yllättävää, mä pelasin tän läpi ja se toimii oikein hyvin. Mitäpä tommosesta ringistä siinä vaiheessa. Tietysti uudelleenmyyntiarvo on hyvin, mutta kyllä tästä ainakin kympiin saa. Meillä 15 euroakin, jos vaan toimii. Formula 197, muistaakseni tämänkin kävin kirppikseltä. Ostan melkein aina pleikkari ykkösen pelit, jos kirppikseltä näkyy. Ja jos ne on halvalla. Tää on aika, tässä on vaan tuommoista nuhrua. 3 euroa maksaa, se on vähän paljon näistä, kun nämä formulapelit ei ole minkään arvoisia. Mutta kotele oli niin hyvä kuntoinen, että jos ostaa vaikka joskus Respa Resident Evil-pelejä, niin vaihtaa siihen tuohon hieno kotelu ja tuohon sitten huonommalle. In Cold Blood. Tämä ostin uutiksesta, se on vähän halki. Mä huomasin, että saksaksi tai jotain Beschenpacher. Perlenpacher. En spanneiden film. En mitä kieltä. No on mitä. Spel. Met. Sluipati. En mä oikein kielitaito. No mutta tää on englanniksi kuitenkin. Tää peli tossa aika paha. Nyt vasta huomasin senkin. Mä oon siinä. No tää pelittää kuitenkin englanniksi. Tää mä oon pelannut joskus läpi. Silloin tää on aika hankala. Tää on tommosta, no vois sanoa, Resident Evil taktiikka tyylistä. Että pitää jossain tietyssä järjestyksessä harhauttaa joku vartija jonnekin hevohelvettiin ja sitten kolkata se tai jotain, hiippailla se taakse ja silmisiin. Semmosta aika stressaavaa. Näillä hermoilla nykypäivänä, tänä päivänä, niin ei varmaan pystyis enää pelaa sitä läpi, mutta katsotaan, jos mä pelaan sen joskus tuossa. Katsotaan, jos pystyy saa jonkun paremman kameran kännykällä nyt kuvaa. Niin, mä kuvaan suoraan tuosta TV:stä sitten. Niin kuin tälle. Tai jotenkin silleen.
Tämä on jostain saa, en tiedä mistä. Monaco Grand Prix. Jaa, mitäs täällä? Sanois kaikkia nimetkään, no en mä tiedä. Syppofiltteri, tää on saatu, tää on saatu 2 eurolla. Kai tämänkin arvo on siinä. Olisikohan joku, onks täs yksi, joo. Joku, olisikohan 16 euroa, en uskalla sanoa mitään varmaksi. Mutta tässä on vähän poikkeuksellisen lainen tää kansi, saatana. Sitten tämä löysin kans 2 eurolla. Kyllä tälläkin taitaa olla jo hintaa semmoset. Tää on platinaa tietysti, mutta kyllä se saattaa silti olla siinä 20 puolella. Paksu ohjevihko. Pikkusen. Mä oon demona pelannut tätä joskus, mä muistan. Sillä on ihan hauska, mutta mä tykkään näistä. Tai siis tykkään siis näistä haavoista, mutta tällaisista lapsenomaisista rallipeleistä, niin kahdestaan niitä on ihan kiva pelaa, mutta yksistään se on kyllä semmoista sellaista justi. Votourin kanssa aika paljon rallipelejä, koska niitä saa halvaa. Siitä mulla ei mitään sanottua, kun en pelannut sitä. Varmaan sitä samaa voi katsoa. On tää ainakin saanut propseja näköjään. Täytyis muuten testaa. Kyllä tää on ihan hyvännäköisiäkin rallipelejä on pleikkari ykkösen. Niin kuin tää esimerkiksi. Tätä mä oon pelannutkin jossain määrin. Ainakin silloin nuorempana. Ja tykkäsin ihan, tässä menee tuo autokin jo muistaakseni rikki enemmänkin. Ja realistisemmin. Kato, tää on kaikki. En mä ois kattonut varmaan tän kuntoa. Se näissä on nyt melkein aina kaikissa tuommoista mieltä. Naarmua näissä. Kamerassa se näkyy aina vielä. Nää on platinaa, mä tiedän, että ihmiset, nää tulee nyt väärässä järjestä. Platinapainoksia, mutta nää on melkein sama arvoisia kuin mä oon jostain saanut ylimääräisiä. Muistaakseni eräs henkilö lahjoitti kaikkia jäämäjuttuja. Täällä on tuplanakin muistaakseni. Se on ihan hyvä, jos naarmuuntuu toinen, niin sitten on se CD tuplasti ja täällä on tuplasti nääkin CD:t. Jep. Melkein, taitaa olla kaikki CD:t tuplana. Oho, nyt mä oon jotain. Mä laitan sen. No. Mä laitan sen sitten. Niin, mutta pitää kyllä sanoa tästä ihan sen verran. Siis tää on parhaimpia. Paras, en sano. Ei, vaikea sanoa. Se on pelannut niin monta kertaa, että tää alkaa menettää viehätyksensä. Mutta on tää kyllä hyvä. Vielä tänäkin päivänä vuonna 2019 kannattaa tutustua tähän. Nää on hyvä kuntosi. Mä oon ostanut nää uutena itse. Typeryttäni silloin kerran annoin ilmaiseksi pelejä pois. Siinä oli Star Ocean, niin mulla on se tossa. Mä näytän senkin kohta. Tää on erittäin hyvä tääkin, mutta ehkä se tympii se, että samanlaisia vihollisia tulee vielä vikalla levelilläkin. Jep, se on. Siinäkin on tupla CD:t. 3 ja 4. Joo. No, ei se mitään. En mä tiennytkään, että näitäkin on tuplana tähänkin. No, se on tuplasti arvokkaampi. No, on se melkein. No, mutta tää on ihan hyvä tarina tässä ainakin on. Sillain se korttipeli, mä tykkäsin tästä. Se oli hauska minipeli. Tässä on kans tää oikein eeppinen, hieno, harmittavaa, ettei saa niitä kaikkia kortteja esimerkiksi siinä kohdassa, jos ei nyt juonipaljastuksia, mutta tämä on vanha peli, nyt kyllä voi varmaan vähän juonipaljastuksia sanoakin, että siinä, missä piti hypätä tuota hyppynarulla, niin siitä saa yhden kortin ja eihän sitä saa millään siitä 100 hypättyä, kun se nopeutuu. Vähän ruttuu mennyt pirulainen, onko siihen jäänyt kaljarinkille? En mä kyllä silloin nuorena hypänyt. Silloin naarmuuntui toi toinen CD. Mä kävin ryöstämässä sieltä kaupasta, katso, kun mä oon pikkusen semmonen kriminaali. Tässä on jo niin vanhentunut rikos 10 vuoden. Murha ei vanhene, mutta rikos vanhenee. Mutta tää on tosi hieno ja mä tykkään tästä, että tää on vielä
Että nämä satuhahmot on tommosia, että ne ei ole niinku aidon näköisiä niinku nykyään Final Fantasista, että ei se tarvi aina niin aitoa olla. Kyllä peli pitää olla niinku pelin näköinen ja sellainen, että sen tietää ja tuntee niinku fantasiaksi. Nykyään kaikki sotapelit ja kaikki on liian realistisia. Onhan ne hienoja. Kyllähän niitä itsekin pelaan vielä nämä uusia pelejä ja vanhoja pelejä. Mutta siis verrattuna näihin vanhoihin peleihin, niin ne oli ihan todellisia. Kun just todellisuuttahan sä olet karkuun tässä pelaamisen ohessa. Niin. Noniin, tämän mä oon ostanut. Muistaakseni mä sain näitä tosi halvalla. Tää on platinaa joo ja siellä on kaikki nää. Ja mä modasin itse ton PSPn, tuolla näkyykin ne kaksi. Mulla on toi DS, se on ton Dreamcastin vieressä. Elite ja sitten toi 3000 malli, pitää ostaa se piuha, että pystyy TV modaasin, niin ei tule hirveästi ostettua näitä, kun niitä saa ilmatteeksi ladattua helposti ja asennettua. 64 gigan muistikortti, niin siihen saa aika paljon. Plus, että siihen saa myös PSP:hen pelattua näitä Pleikkari 1 originaali. Tuosta muuten puuttuu biitti nyt, mä huomasin sekin. Sitten toi niin, Ratchet Clank Sides Matters. En ole hirveästi näihin perehtynyt. Pikkusen pelasin Pleikkari kolmosella jotain ratsettia. Kyllästyin. Destruksu joku semmoinen. Kyllästyin siihen sen takia, kun siinä ei saa troppuja. Se oli sen verran, kun ensimmäisessä Pleikkari kolmosissa ei saanut troppuja. Niin se ei ollut hauska, että sä et saa edes virtuaalisia olkantapuutta. Sitten on Indiana Jones. The Original Adventure. Adventure. Mun englanti on niin hyvä. Indeed, very good price. Se oli muistaakseni kans 1,50. Jos sellaiseen hintaan näkee näitäkin, niin kyllä mä sit ostan, mutta en mä muuten rupee niinku 20 näistä maksaa. Siinä semmonen. Se klipsa kunnaki. Sega Rally, tästä meni klipsit poikki, kun mä yritin väännellä niitä paremmin ja sitten ne poikkes kummat. Sitten mä menin, että no poikkas taas toinen. Ei siinä ole mitään järkeä, mutta onko tässä elämässä mitään järkeä? Niin kuin slippeslaa. Tää on Sega Rally. Mä oon pelannut sitä pikkusen tuolla Dreamcastille. Tällä en oo testannut. Mut ihan hyvä peli. Entinen arcade-kabinettipeli muistaakseni. Jees. Tämän mä ostin uutena. Ennen kuin luottotiedot meni, niin tilasin kaikkia järkevänä kuin on. Mielenterveysongelmaisena myöskin ja alkoholistina jätin maksamatta. En ole maksanut, tulkaa hakemaan. Oho, enkä nyt ajata tätä, mutta tällä on jonkinlaista arvoa. Ehkä 17 euroa, 15 euroa ainakin. Ellei jopa 20 euroa. Voi olla 19 euroa. Joku mä katsoin vähän, 19 euroa. Wipe out, pryde. Tästä mä en tiedä mitään, tässä ei taida olla ohjeita, mutta tämä maksoi taas 1,50. Nämä taisi olla kaikki melkein siinä samassa paketissa. 1,50 hintaa, niin mä ostin niitä. Sitten tuossa puuttu klipsi, mutta tätä mä testasin. Tämä oli ihan semmoista nappipohjaa ja voi melkein nukahtaa siihen, jos peli kulkee itsestä. Tämä pop quiz ihan hauska, mutta menettää makunsa hyvin nopeasti. Vastailet kaikki kysymykset tietyn ajan puitteissa. Kehittää surkastuneita aivoja. Täytyy vähän kostuttaa kurkkua, kun tulee tähän röhää. Ihan aikaa sillä. Surf. Tästä en tiedä mitään myöskään, en oo pelannut. Tätä mä oon pelannut. Tää vaikutti ihan semi-hyvältä. Onks tässäkin? Jep. Ei oo poikki, mutta on menettänyt pitonsa. Tääkin oli 1,50 vaan. Tää on sillä ihan hauska. 3D-taso, loikka shittii, mitä onkaan. Tuossa näkyykin vähän kuvaa. Mutta semmoinen kiipeilyosuus, missä tippui koko ajan alas ja joutui uudelleen kiipeilyä, niin siinä vaiheessa mä lopetin pelaamisen, satana ei hermot kestänyt sitä.
ei ole hirveästi Batman näistä Lego, siis Lego-peleistä. No ei Batman-peleistä eikä Lego-peleistäkään kokemusta, paitsi Arkham Asylum, me ei nyt ruveta mainostamaan, mutta se oli hirveän hyvä. Se on semmonen ohi puuttu. Daxter. Näitä näkyy aika halvalla ainakin yppiksellä. En oo pelannut. Gran Turismoa pelasin tossa itse asiassa paskalla ollessa. Ajuu. Ei nyt mitenkään erikoinen, että asensin PSP:lle mieluummin sen Gran Turismo 2, joka näyttää muuten pienessä ruudussa tosi hyvältä. Tää nyt on tämmönen joku muutama 10 auto, ei se ole kiva. Siihen Gran Turismo idea on just se, että saa paljon erilaisia autoja ostettua eri maista, kinkkiä ja arakat, American Bastard autoa ja kaikkea Dodgea ja sellaista. Niitä se uusi Gran Turismo Sport Flickr 4, niin siinäkin on vaan aika suppeasti autoja se nettipeli, ne kehuu, mutta mä en ole hirveä nettipelaaja, kun ei ole kavereita. No, kuollut ja rypänyt. Secret of Clank, tästäkään mä tiedän mitään. Oon vaan ostanut 1,50. Semmonen oli se. Hei, mä unohdin ton näyttää. Tän mä ostin. Sanotaan, että Huutonetistä kompliittinen sä saatat saada halvimmillaan. 80 nyt oli myynnissä ilman ohjeita. Tässä on ohje tallella. Täytyy varoa, kun tuo kalja kostutti mun käski. Tässä on kohtuullisen hyvä kuntoinen CD lähes uuden veroiset, ainakin toinen CD muistaakseni. Sormenjälki ja semmosia voi nyt ruveta kiilottelemaan, jos jaksaa. Yksi parhaista roolipeleistä. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että ellei paras pleikkari ykkösen, mitä minä olen pelannut. Tykkään siitä, että taistelusysteemissä pystyy liikuttaa itse omaa hahmoa sekä vaihtamaan sitä hahmoa. Ja tarinan kulku on sellainen, että sä saat niin kuin valita, että kenet saatat siihen 8 henkilöä siihen sun ryhmään mukaan seikkailuun. Niin. Ja tässä on ainakin tuossa, mitä siinä oli, mitä tuossa luki. No, mutta tässä on, joo, 80 erilaista loppuakin tässä, niin. Sitten tuommoinen private action, että sä pystyt niinku erkanemaan niistä. Ja siinä on kaikenlaista pikku tehtävä juttu eri hahmoilta siinä sitten pelin kommando menee vähän niin, että mä näen, mitä pesin sen. Joo, mutta tää on kyllä kokeilemisen väärti, mutta tää on tosi kallis. Tällä hetkellä komplette. Tästä puuttuu muistaakseni yksi lappu. Tässä on joku legai ja joku mainos lappunen. Mutta kyllä mä sanoisin, että tää on complete. Eli tän arvo olisi nyt tää Suomessa 100 €, mutta price sheetinkin se on ehkä, en nyt valehtelematin sanoa, mutta vähän yli 50-55 €. Mutta 100 sen saat Suomessa maksaa tästä tänä päivänä. Ilman ohjetta oli 80 ja 120 oli Huutiksessa toinen. Mä kattelin tossa vähän. Joo, semmonen se oli. Tämä ensimmäinen video. Oho, siellä on nukuttu niin, että siinä oli pleikkari ykkösen ja PSP-kokoelma. Seuraavaksi mä varmaan luultavammin kuvaan video tuosta pleikkari kakkosen pelikokoelmasta. Sitä mulla on vähän enemmän. Näitä tuli annettua silloin pois tyhmyyttään. Joutui asunnottomaksi, niin mihin mä olisin näin laittanut. Vaikka olisi kai niille paikkaa aina löytynyt, mutta kun on tyhmä, niin on tyhmä. Ja tyhmäksi jääkin. No, mutta tässä tää oli. Over and out. Klippi.